Moikka! Siitä on hetki aikaa, kun viime video on ollut ulkona ja tosiaan mä ajattelin tänään, että voisi tehdä semmoisen esittelyvideon mun uudesta käyttöautosta, mikä tilattiin tuolta Japanin puolelta. Ja tosiaan autona on Honda SMX ja tosiaan 2-litrainen automaatti, Hondan B20B-kone, siinä on 150 heppaa ja etuvetonen ja ei siinä, kurkataan itse autoa. Sieltä hän paljastuu. Käydään ihan alustavasti tällä ulkoota läpi. Elikäs 3,5 vanteet, vakiovanteet on kyseessä. Talvirenkaat, tai siis talvivanteeksi jää. Alustasarja on tilattu. Auto lyödään alaspäin, laitetaan vannetta alle. Vasemmalla puolella 2 ovea. Sitten tosiaan täällä oikealla on vaan sit 1 ovi, eli 3 ovea plus tää takaluukku. Ja tosiaan kilvetkin ehin jo sinne hakea. Tän näköinen kapina. Itse tykkään näistä bokseista, mulla on aikaisemmin ollut toi BB, ja mä ajattelin, että nyt olisi jotain erikoista niin kuin mielenkiintoista saada alle. Ja tosiaan tällainen peli nyt sieltä sitten tuli. Laatikoista kun on digannut, niin tästä tehdään semmonen makea peli. Jälki löytyy, tuossa puskurissa aika ikävät jäljet. Ja täältä oven puolelta löytyy lommaa, että noin pitäisi sitten fiksata ja helmasta löytyy kans vähän skraadua. Muuten tää on ihan miellyttävä peli. Noin vedetään ihan tekstiilipesurilla. Täällä tämmöset nahkapäälliset. Nää on niinku oikeesti sohvat. Noin. Katsotaas mitäs kaikkea hilpettä tässä on. Sähkösäätöiset ikkunat, sähköpeilit. 148,000 on mittaristossa. Kenvuori soitin. Sen mä siihen asensin. Tosiaan tuolta löytyy luukkuja. Juomatelinettä. Bemari kilvet. Käyn tänään hakemassa uudet kilvet siihen. Ja joo. Kattoluukku löytyy. Ihan manuaalinen. Hyvä lisä tähän autoon. Ja noin. Katsotaan tuota takaata. Eli täältä puolelta. Skidin turvaistuin tällä hetkellä. Ja tosiaan toiselle puolelle pääsee mun penkin kautta, eli siitä kippaa sen. Ja sillä tuossa kahva murtunut, pitäisi joku siihen keksiä. En tiedä onko tarvetta. Katsotaas tästä. Kauheeta ravaamista. Laitetaan kamera tuohon. Noin. Täältä päästään hyvin tänne. Mukitelinettä. Täältä löytyy täällä itse asiassa Jeren tuoma kalenteri. Tää piti laittaa tonne työpöydällä. Toi Japanista. Täällä on tämmönen mikäli luukku tässä olikaan. Noin. Tuolta pääsee samaan luukkuun. Pieni taso tossa. Ja ei tässä niinku sen ihmeempää. Jäätävä iso tää sivuikkuna. Joo. Kurkataan vielä toi takakantti, miltä se näyttää. Niin näkee kokonaisuudessaan. Tää aukeaa ihan kokonaan näin. Elikäs. Siinä on ihan hyvin tilaa. Takapenkkiä pystyy liikuttamaan ees taas. Ja tää tosiaan, täällä on tämmönen vipu. Ton saa sitten ihan suoraksi tasoksi. Siinä voi vaikka nukkua, jos niin tekee mieli. Mutta joo. Semmonen kulkine se.
Eli kurkataan tosiaan vielä konehuoneen puoli. Noin. Eipä siinä sen ihmeempää. Eli tää oli tämmönen lyhyt esittelyvideo ja tosiaan tän auton parissa tullaan myös rakentelemaan. Ja ihan eka homma, mikä tähän tehdään, on lyö se BC-alustasarja sinne alle ja katsotaan sit miltä se näyttää ja jossain vaiheessa jotain vannetta sinne. Japan Racingin ihan varmasti tulee tohon. Ja ei siinä. Me ihmetellään ton auton parissa ja otetaan ihan pikainen checki vielä Breviksen osalta. Täällä se kovasti on työn alla. Seuraavaksi tuosta vähän kaaria avartaa. Nyt se makaa renkaiden päällä. Edessä sama homma. Sinne tehdään tilaa lisää ja siinä on vähän tekemistä. Mutta me nähdään taas ensi videon parissa ja toivottavasti tulee vähän pikaisemmalla aikataululla kuin tää 3-4 viikkoa. Ja ei siinä. Kiitos kun katsoit tämänkin videon, niin me palataan taas ensi kerralla. Se on moro!